Tervehdys ja tervetuloa tänne Historiallista Tuben rapinaa kanavalle. Minun nimeni on Risto-Matti Matero ja tällä kertaa meillä onkin mielenkiintoinen aihe käsiteltävänä, nimittäin puhumme siitä, että millaisena tämä meidän nykypäivämme, absurdi nykypäivämme, kun instituutiot ryskyy ja demokratia on kriisissä, millaisena se näyttäytyy syklisen teorian valossa. Mitä me oikein voidaan tästä absurdista ajasta päätellä, kun laitetaan se historian kartalle, pyritään ymmärtämään, että missä kohtaa olemme menossa ja mitä siitä seuraa. Olemmeko nousuvaiheessa, kun uusi uskomusjärjestelmä synnyttää idealismia, innostusta? Kristillisessä järjestelmässä rakennettiin Jumalan valtakuntaa maan päälle ja siihen pohjaavaa yhteisöä, kaikkien kristittyjen yhteisöä. Meidän järjestelmässä taas lähdettiin vapauttamaan yksilön potentiaali kirkon liiankin tiukan normihierarkian ja dogmaattisten oppien vallasta. Kulttuurin suuri tarina nousuvaiheessa on täynnä ihanteita. Vai olemmeko sitten enemmän jo siinä laskuvaiheessa matkalla kohti romahdusta, missä ihanteet katoavat ja se aiemmin kasvanut inklusiivisuus, ihmisten mukaan ottaminen järjestelmään, se alkaakin heikentyä. Ja sen seurauksena yhteisesti jaettu uskomusjärjestelmäkin pirstaloitua. Itse ehkä taivun tällä videolla tälle jälkimmäiselle kannalle. Tarkoitus ei kuitenkaan missään nimessä ole pelkästään kauhistella tätä nykymenoa ja sitä kautta lisätä turvattomuuden tunnetta, jota varmasti monella on jo omasta takaakin ihan tarpeeksi tällaisena aikana. Siksipä tuossa videon loppupuolella minä lähdenkin spekuloimaan vähän tulevalla, eli nostan esiin myös mahdollisia uusia positiivisia suuntia. Tällä tavalla hieman erikoinen video, että tässä on kaksi eri osaa. Ensin puhutaan nykypäivästä ja sen jälkeen tulevasta. Ennen kuin itse aiheeseen mennään, niin yhden asian haluan nostaa esiin. Minä olen nimittäin saanut kuulla näitä syklisiä teorioita kritisoitavan siltä pohjalta, että jos syklit kerran toistuu suorastaan ennalta määrätysti, eli deterministisesti, niin eikö historian syklinen tarkastelu tällöin vie toimijuuden pois ihmiseltä? Tarkoittaen siis sitä, että kun se historia kerran etenee vääjäämätöntä vuoristorataansa pitkin, niin ihmisen omat valinnathan ei siinä yhtälössä silloin hirveästi paina, olemmeko pelkkiä pieniä rattaita historian suuressa koneistossa, joka vääjäämättömästi menee ennalta määrättyjä reittejään. Onko meidän valinnoilla silloin edes mitään vastuuta? Eikö ole sama heittää vaan ketarat levälleen ja nauttia vuoristoradan kyydistä? Tämähän on äärimmäisen tärkeä kysymys. Ja minä haluan heittää ilmoille nyt sen ajatuksen, että vaikka me näemme toistuvia syklejä historiassa, niin se ei silti tarkoita, että historia olisi ennalta määrättyä, determinististä, ihmisen valinnoista riippumatonta, vaan päinvastoin juuri ihmisten valinnathan synnyttää ne syklit. Ja ihmiset voisi aina valita myös toisin. Ihan samalla tavalla pienemmässä mittakaavassa kukin meistä, tai ainakin suuri osa meistä, syö oman illallisensa suunnilleen samaan aikaan, aika syklisesti ennustettavastikin, silti me voisimme valita toisin. Joskus me kenties valitsemmekin. Eli syklinen toistuvuus itsessään ei vie toimijuutta ja vastuuta ihmisen valinnoilta. Ja tämä on itse asiassa aika tärkeä teema juuri tämän kolmannen videon kannalta, kun me kysymme, että mitä mahdollisia uusia suuntia tämän syklisen teorian valossa voisi aueta, millaisia valintoja meidän kannattaisi lähteä tekemään. Meidän ihmisten on kuitenkin itse ne uudet suunnat valittava ja aina me voisimme valita myös toisin. Tältä pohjalta tervetuloa mukaan ihmettelemään ajankohtaisia ja kenties tulevaisuuteenkin suuntautuvia asioita tämän videon parissa. Tältä pohjalta lähdetään kysymään, että missä kohtaa suurin piirtein olemme tässä historian suuressa vuoristoradassa oikein menossa. Minä väitän, että meillä on länsimässä käynnissä samanaikaisesti inklusiivisuuden laskukierre, demokratian kriisi ja maailmankuvien pirstaloituminen. Tästä syystä minä esitän sellaisen hypoteesin, että meidän kulttuurijärjestelmää koossa pitävä liima, eli yhteisesti jaettu uskomusjärjestelmä, käsitys siitä, mikä on todellista, mikä on hyvää,
Se on syvässä romahduskierteessä ja se sisältää sen uhan, että myös instituutiot saattavat lähteä aika vauhdikkaastikin romahtamaan jossain vaiheessa. Sitä pohditaan tässä videon alkupuolella ja tietenkin jotenkin tällainen väite on perusteltava, eli pohditaan järjestelmän nyt näkyviä taantumisen merkkiä, josta ensimmäinen ja tärkein on tämä inklusiivisuuden katoaminen. Eli toisin sanoen se osuus ihmisistä, jotka pääsevät vaikuttamaan heitä koskevaan päätöksentekoon, jotka pääsee hyötymään tästä päätöksenteosta. Tämän ryhmän osuus pienenee tasaisesti samalla kun hyödyt järjestelmästä kasautuvat tasaisesti pienentyvälle ihmisryhmälle. No monestihan kun puhutaan siitä, että miten demokratia on laskusuunnassa ja supistumaan päin, niin ensimmäisenä tulee mieleen erilaiset ääriliikkeet, jotka ihan tietoisestikin haluaa supistaa muiden ihmisten, eri lailla ajattelevien ihmisten tai eri taustasta tulevien ihmisten osallistumismahdollisuuksia. Mutta tämä ääriliikkeiden tämänhetkinen nousu, se on oikeastaan vain jäävuoren huippu. Ne päätökset, mitä perinteisissäkin poliittisissa puolueissa tai virkamiesten toimesta katsotaan kuuluvaksi demokraattisen harkinnan piiriin, se päätöksenteon ala supistuu koko ajan kapeammaksi ja kapeammaksi sektoriksi. Valta valuu samaan aikaan koko ajan alhaalta ylöspäin. Eli sieltä kansalta, jolle se valta kuuluisi, pienelle finanssi-, virkamies- ja asiantuntija-eliitille. Ja se on jatkunut näin jo tasaisesti vuosikymmenten ajan. Näin on käynyt varsinkin sellaisille kysymyksille, joihin liittyy talouspoliittisia ulottuvuuksia, mutta myös esimerkiksi energiapolitiikalle, sosiaalipolitiikalle ja niin edelleen. Perinteisestihän tätä vallan valumista ylöspäin on perusteltu sillä, että juuri näissä asioissa, missä on vaikkapa talouspoliittisia ulottuvuuksia, se tavallinen ihminen ei kuitenkaan ymmärrä omaa parastaan. Ja siksi se valta, varsinkin taloudellinen valta, on siirrettävä pois demokraattisen hallinnan piiristä niille, jotka taloutta ymmärtää. Tämä argumentti on itse asiassa sama, millä vuosisatoja sitten perusteltiin, miksi ihmisten on alistuttava vaikkapa kuninkaiden vallan alle. Turun yliopiston tutkija Mona Mannevuo on huomauttanut, että kansalaisuus on alettu viime vuosikymmeninä ymmärtää Suomessa samalla tavalla samoista lähtökohdista kuin miten alamaisuus ymmärrettiin 1800-luvulla, varsinkin talouspoliittisista kysymyksistä puhuttaessa. Eli hyvä kansalainen ei olekaan nykyisin enää se, joka huolehtii oman viiteryhmänsä eduista aktiivisesti kansalaisyhteiskuntaa osallistumalla niin kuin se vielä muutama vuosikymmen sitten olisi ollut, vaan hyvä kansalainen onkin nykyisin se, joka hyväksyy tällaisten kansainvälisten suuryritysten, suursijoittajien, vapaakaupan, vapaan pääoman liikkuvuuden intressiä hyödyttävän tai edistävän talouspolitiikan aivan mukisematta ja istuu vaan kiltisti hiljaa ja on ennen kaikkea passiivinen ihminen. Jos välttämättä haluaa vaikuttaa, niin vaikuttaa sitten kuluttajana ostopäätösten kautta, jolloin se demokratia saadaan hirveän kätevästi siirrettyä pois sieltä julkisen päätöksenteon areenoilta, missä kaikki tärkeää oikeasti päätetään, jonnekin supermarketteihin, missä sen vaikutuksen merkitys on aivan minimaalinen. Yhä useammin kuulee poliittisen keskustelun pyörivän sen hieman narsistiselta kuulostavan kysymyksen ympärillä, että miten saadaan ihmiset uskomaan ja tottelemaan, mitä heille sanotaan, sen sijaan, että kysyttäisiin, miten saadaan ihmisten oma ääni kuuluville, mikä on tietenkin demokraattisen ajattelun lähtökohta. Mutta sitten herää se kysymys, että pitääkö tähän demokratian kaventumiseen sisältyvä väite kuitenkin paikkansa, eli onko ihmisille oikeasti parempi? Onko se oikeasti ihmisten etujen mukaista, jos tämmöinen talouspoliittinen valta otetaan heiltä pois, kun he ei omaa parastaan väitetysti ymmärrä? No meillä ei ole minkäänlaista empiiristä näyttöä, että taloudellisen vallan siirtäminen pois kansan hyppysistä parantaisi esimerkiksi keskiluokan ostovoiman kasvua pitkässä juoksussa. Päinvastoin. Ensinnäkin sosiaalitukien varassa elävät kaikkein köyhimmät, heidän ostovoimansa on rapistunut hyvin selvästi, hyvin silminnähtävästi, mutta myös tavallisen palkansaajan näkökulmasta niin talouspoliittisen vallan heikentyminen osuu ajallisesti yhteen nimenomaan ostovoiman supistumisen kanssa. Näiden välillä vallitsee aivan selkeä korrelaatio, joka on jatkunut jo useita vuosikymmeniä. Suomessa keskiluokan ostovoima ei ole supistunut yhtä paljon kuin monessa muussa länsimaassa. Meillä on hyvinvointivaltion rippeitä täällä edelleen suojelemassa. Mutta esimerkiksi asuntojen hinnoissa
niin myyntihinnoissa kuin vuokrahinnoissakin ostovoiman heikentyminen näkyy. Ja yhä useampi ihminen näyttää jotenkin havahtuvan siihen, että kyse ei ole pelkästään hetkellisistä markkinasuhdanteista, vaan tämä on tasainen kehitys, joka on jatkunut vuosikymmeniä riippumatta siitä, että onko taloudessa ollut nousu- vai laskukausi. Näiden kehityskaarten taustalla on siis talouspoliittisia syitä ja kenties on aika alkaa herätä siihen, että talouspoliittisen vallan kasautuminen asiantuntijoille, virkamiehille ja viime kädessä globaalille finanssieliitille se ei ehkä hyödytä tavallista palkansaajaakaan ihan niin paljon kuin mitä julkisessa keskustelussa on saatettu antaa ymmärtää. Tällä inklusiivisuuden heikentymisellä on monia seurauksia, negatiivisia seurauksia yhteiskunnalle. Tuon jo mainitsin, että ihmiset muuttuu kansalaisista alamaisiksi samalla, kun ihmiset on saatava hyväksymään tämä aiemmin kasvaneen inklusiivisuuden kaventuminen. Mutta toinen asia, meidän koko todellisuus muuttuu yhteisesti jaetusta hyvinvoinnin luomisen kentästä nollasummapeliksi, missä eri yksilöt ja ihmisryhmät kilpailevat koko ajan hupenevista resursseista toisiaan vastaan. Meidän aikamme kilpailuhenkisyys sekä siihen liittyen myös ongelmien vierittäminen milloin kenenkin syntipukkien niskoille. Tämä on hyvin tyypillinen seuraus inklusiivisuuden laskusta, johon tyypillinen reaktio, paniikkireaktio on heimoutuminen ja halu taistella vihollisryhmiä vastaan, olivatpa nämä vihollisryhmät todellisia tai kuvitteellisia. Tähän liittyy myös yhteiskunnan voimakas polarisoituminen liberaalivasemmiston ja konservatiivioikeiston väliseksi vastakkainajatteluksi, joka tutkitusti juontaa juurensa poliittisen ja taloudellisen osattomuuden lisääntymiseen. Ja samalla se koko elämä muuttuu nollasummapeliksi, jatkuvaksi taisteluksi yhteisen hyvän luomisen ja kasvattamisen sijaan. Tämä tie on vaarallinen, sillä se estää yhteiskuntaa puhaltamasta yhteen hiileen, varsinkin silloin, kun joku ulkoinen kriisi sattuu räpsähtämään kohdalle. Hyvänä esimerkkinä nyt vaikka koronakriisi. Tämä lisääntyvä nollasummapeliasenne elämää kohtaan, se syövyttää ja se on jo syövyttänyt jo nyt meidän instituutioitamme alkaen siitä kaikkein tärkeimmästä eli demokratiasta. Politiikan tutkija Michael J. Sandel on tuonut omissa tutkimuksissaan esiin, kuinka rajusti meidän käsitys demokratiasta on lyhyessä ajassa muuttunut. Vielä muutamia vuosikymmeniä sitten demokratia perustui tämmöiseen kansalaisvelvollisuusajattelun ideaaliin, missä demokratian kautta etsitään kollektiivisesti yhteistä hyvää. Ja koska eri ihmisillä on eri käsitykset yhteisestä hyvästä, niin näitä näkemyksiä on sitten vähän jotenkin soviteltava yhteen. Viime vuosikymmeninä tämä näkemys on kuitenkin muuttunut yltiöindividualistiseksi ja hyvin kilpailuhenkiseksi. Yhtäkkiä demokratiassa onkin kyse siitä, että edustetaan vain omia intressejä, yritetään vaaleissa päihittää muiden intressit. Ja tässäkin on kyse yhden niukkenevan resurssin rippeisiin kiinni tarrautumisesta, eli siis hupenevaan demokraattiseen valtaan kiinni tarrautumisesta. Teknokraattisen finanssieliitin kasvattaessa valtaansa ja suurten massojen inklusiivisuuden vähentyessä myös demokraattiset osallistumismahdollisuudet hupenevat, mikä heijastuu aiempaa kilpailuhenkisempänä demokratiana. En mene nyt tällä videolla yksityiskohtaisesti niihin syihin, miksi meidän demokratia hupenee, miksi meidän usko demokratiaan samalla laskee, koska olen tehnyt aiheesta jo toisen puolen tunnin mittaisen videon nimeltä Demokratian kriisi. Sen katsomista suosittelen lämpimästi kaikille, jotka haluaa syventää ymmärrystä siltä Mutta kun meidän järjestelmämme kruununjalokivi, demokraattinen hallintomuoto on kriisissä, niin silloin voi ajatella, että ei se tilanne kovin hyvältä näytä tämän järjestelmän tulevaisuuden näkymiä ajatellen. Tämän niukkuuden ilmapiirin seurauksena, mikä tästä inklusiivisuuden vähentymisestä on syntynyt, niin sen seurauksena yhteiskunnallinen toiminta siis alistetaan hyvin pienten piirien intressien edistämiselle, mikä on itse asiassa yhteinen tekijä monessa näennäisesti hyvinkin erilaisessa nykyajan ongelmissa. Inklusiivisuuden katoaminen, elämän muuttuminen nollasummapeliksi johtaa yhteiskunnan disintegraatioon. Se johtaa laajamittaiseen
hajoamiseen, mikä näkyy jo aiemmalla videolla mainittujen Toynbeen ja Sorokinin teorioiden mukaan 3 tasossa. Ensiksikin se näkyy ihan fyysisellä ja maantieteellisellä tasolla. Ihmiset erkaantuu toisistaan omiin tulotasonsa mukaisiin maantieteellisiin kupliin, ja siihen liittyy myös tulonjaollinen disintegraatio, eli tasaisesti jatkuvien tuloerojen tällainen rakenteellinen kasvu usein edeltää instituutioiden toiminnassa ongelmia. Ja näiden 2 päälle kolmanneksi tulee sitten se kaikkein merkittävin, eli uskomusjärjestelmän disintegraatio. Ihmiset asuu fyysisestikin eri alueilla, ne muodostaa erillisiä kupliaan kulttuureitaan. Sitä vahvistaa nykyaikana tietenkin vielä somen toiminta. Ja jokainen viiteryhmä alkaa muodostaa omaa uskomus- ja arvojärjestelmänsä, missä irtaannutaan siitä länsimaissa yhteisesti jaetusta todellisuuskäsityksestä. Ja niinpä ruvetaan puhumaan sitten totuuden jälkeisestä ajasta. Kun vielä ihmisryhmät ovat asettuneet toisiaan vastaan, niin totuuden jälkeisessä ajassa faktat menettää merkityksensä. Totuus määrittyy sitä kautta, minkä viiteryhmän totuuskäsityksiin kukin uskoo. Tyypillisesti romahdusvaiheessa maailmankuvat alkaa jakautua aivan valtavan laajalle spektrille. Meilläkin on liberaalidemokraattiseen reduktiiviseen materialismiin uskovan ja sen arvoihin sitoutuneen maailmankuvan rinnalle syntynyt monia hyvin, sanoisiko, vaihtoehtoisia uskomusjärjestelmiä. Sieltä löytyy niin erilaisia henkisiä oppeja, sieltä löytyy ekologisempaa ajattelua, sieltä löytyy paikallistalousajattelua, sieltä löytyy ääriliikkeitä niin oikealla kuin vasemmallakin, on vahvan johtajan kaipuuta, on nykyistä tiukemman normihierarkian vaatimusta ja niin edelleen ja niin edelleen. Ei siis pidä saada sitä mielikuvaa, että kaikki nykyaikaa kritisoivat maailmankuvat ovat automaattisesti askelia eteenpäin. Osa pyrkii etsimään keinoja ratkaista nykyaikaa ravistelevat ongelmat ja luoda jotain uutta, kenties astella kohti jotain parempaa. Osa taas vetäytyy vanhempiin, vähemmän kompleksisiin malleihin, missä sitten etsitään vaikkapa vahvaa johtajaa pelastamaan kriisiytynyt tilanne. Näinhän oli myös kristinuskon valtakauden päättyessä, kun tiedettä ja demokratiaa painottavasta keskustelusta huolimatta valta alkoi ensin valua itsevaltaisille kuninkaille joksikin aikaa. Ja näin on myös meidän ajassamme nähtävissä, että hyvänä esimerkkinä vaikka oikeistokonservatiivisuuden nousu hyvinkin vakavasti otettavaksi poliittiseksi voimaksi. Se voisi käydä esimerkkinä maailmankuvasta, missä jossakin määrin ehkä tunnistetaan nykypäivän ongelmia jopa paremmin kuin mitä tällainen stabiloitunut järjestelmä tai perinteiset poliittiset puolueet tekevät, mutta vastausta niihin ongelmiin lähdetäänkin etsimään vielä paljon vanhemmista ja paljon ongelmallisemmista toimintamalleista. Amerikkalainen filosofi Ken Wilber on esimerkiksi Donald Trumpin suosiota selittänyt juuri näin. Joka tapauksessa tämä uskomusjärjestelmän disintegraatio moneen eri suuntaan, se vie instituutioilta niiden henkistä polttoainetta ja se usein edeltää instituutioiden romahduskierrettä. Siksipä olen tähän itse piirtämääni suuntaa antavaan kaavioon, tähän historian kompassiin, arvioinut, että meidän instituutiomme, vaikka vielä pystyssä ovat, niin meidän uskomusjärjestelmämme on jo niin disintegroitunut, että se alkaa näkyä pikkuhiljaa tällaisena instituutioidenkin tärinänä. On hirvittävän hankalaa arvioida, että onko juuri nyt käynnissä oleva töyssy se, josta sitten ei enää noustakaan. Kun roomalaiset itse katsovat sitä oman järjestelmänsä hyvin vauhdikasta romahdusta silloin 300-400-lukujen taitteessa, niin hehän uskoivat, että tämä on vaan tämmöinen pieni töyssy, kyllähän tästä vielä noustaan. Ehkä minä sitten taas päinvastoin olen liiankin pessimistinen. Ehkä minä näen romahduksen merkkejä siellä, missä on vaan hetkellinen töyssy tiellä. Onhan se mahdollista. Mutta se, mitä tämmöinen disintegraatio tekee, niin sehän heikentää kulttuurijärjestelmän kykyä reagoida niin sisäisiin kuin ulkoisiinkin kriiseihin, niin kuin jo tuolla aikaisemmalla videollakin on ollut puhetta. Siksi on kuitenkin perusteltua olettaa, että tämä pitkään jatkunut, hyvinkin 40-50 vuotta tasaisesti putkeen jatkunut kehitys, se todennäköisemmin jouduttaa kuin hidastaa kulttuurimme syöksykierrettä. Ja ainakaan tällä hetkellä minä en näe julkisessa keskustelussa, politiikassa hirveästi semmoista liikehdintää, mikä pyrkisi uskottavasti korjaamaan nyt käynnissä olevat
inklusiivisuutta vähentävät ja sitä kautta maailmankuvan disintegraatiota edistävät kehityskaaret. No, kovin positiivista kuvaa en siis tällä hetkellä ole meidän nykyhetkestämme antamassa ja sitten saadaan ruveta jännittämään, että tarkoittaako tämä nyt, että ei auta kuin vaan istua kauhuissaan odottamassa, että kuuma vesi vyöryy niskaan niin kuin nämä perunat tässä. No, asia ei ole kuitenkaan onneksi ihan näin yksinkertainen ja nyt mennään ehkä tämän videon siihen positiivisempaan suuntaan, eli pohtimaan, että mitä vaihtoehtoja meillä voi olla, positiivisia vaihtoehtoja tarjolla. Yksi aihetta tutkinut tutkija William Eckhart on sanonut, että ei tämä ole pessimististä maailmanlopun odottelua, vaan tämä on normaalia kulttuurien nousujen ja romahdusten kiertoja, millä on myös positiivisia seurauksia. William Eckhart käyttää nimitystä positive feedback loop, eli positiivinen palautekierre, joka mahdollistaa moraalin ja inklusiivisuuden kehityksen. Ja vaikka meillä on monella tapaa hyvä järjestelmä, ja totta kai tämänkin järjestelmän parhaita puolia kannattaa puolustaa, niin meillä on myös hyvin kompleksisia ongelmia, niin ympäristöongelmia kuin ihmisten tasa-arvoon liittyviä ongelmia, elämän merkityksellisyyden tuntuun liittyviä ongelmia, emotionaalisia ongelmia, joihin nykyjärjestelmä ei ehkä osaa ihan täydellisesti vastata, jotka on liian kompleksisia ongelmia meidän aika suoraviivasta rationaalista ajattelua edustavalle länsimaalaiselle järjestelmälle, jonka on vaikea ymmärtää vaikka asioiden välisiä syviä yhteyksiä. No niin, pysäytetäänpä tähän hetkeksi. Minä mainitsin jo alussa, että tämä video on siis kaksiosainen ja nyt me lähdetään sitä toista osaa kohti pikkuhiljaa kulkemaan, jossa sitten vähän spekulatiivisestikin arvioidaan mahdollisia tulevia suuntia, mitä tämän kaiken pohjalta voitaisiin valita. Sitä ennen haluan kuitenkin vähän avata tätä Eckhartin ajatusta positiivisesta feedback loopista, eli suomentaisiko sen sitten positiiviseksi palautekierteeksi. Eckhartin ajatus menee siis niin, että kun se uusi uskomusjärjestelmä pyrkii aina vastaamaan vanhan järjestelmän ongelmiin, niin järjestelmät muuttuvat sitä kautta koko ajan kompleksisemmiksi, eli moniosaisemmiksi. Tämä tarkoittaa sitä, että uudet uskomusjärjestelmät ja niiden varaan rakentuvat instituutiot usein kykenevät vastaamaan aiempaa vaikeampiin, monimutkaisempiin ongelmiin, uusilla monipuolisemmilla malleilla. Hyvä esimerkki tästä voisi olla vaikkapa se, miten meille on pikkuhiljaa kehittynyt käsitys ihmisarvosta, jopa ihmisoikeuksista. Antiikissa tällaista käsitystä ei esiintynyt ennen myöhäisantiikkia. Kristillisessä järjestelmässä tällainen käsitys oli teorian tasolla, mutta vasta meidän järjestelmässä tällaista käsitystä on pyritty institutionalisoimaan, niin että se todella koskisi käytännössäkin kaikkia ihmisiä. Eli uusi kompleksisempi järjestelmä yleensä tuppaa lisäämään myös sitä inklusiivisuutta, eli luomaan niin sanotuille tavantallaajillekin suurempia osallistumisen ja pärjäämisen mahdollisuuksia. Tämä on sen nousuvaiheen idealismin pohjalla useinkin. No, muodikkaan relativististahan olisin nyt toki todeta, että kaikki moraalijärjestelmät ovat omista lähtökohdistaan yhtä lailla hyviä, eihän niitä voi arvottaa. Mutta kuinka moni näin ajatteleva oikeasti haluaisi mieluummin elää keisariajan Roomassa, missä koko yhteiskunta on käytännössä valjastettu yhden hullun ukkelin päähänpinttymien toteuttamiseen, kuin nykyaikaisessa länsimaisessa demokratiassa, missä jotakuinkin jokaisen ihmisen ihmisarvo on institutionalisoitu, turvattu. Epäilen, että ei kovin moni. Eli jos emme tietäisi, mihin yhteiskuntaryhmään syntyisimme, rikkaaksi vai köyhäksi, orjaksi vai isännäksi, mieheksi vai naiseksi ja niin edelleen, niin suurin osa meistä luultavasti syntyisi mieluummin keskiaikaiseen talonpoikaiseen maailmaan kuin antiikin Roomaan, missä on suuri riski päätyä orjaksi, mutta vastaavasti suurin osa meistä todennäköisemmin haluaisi syntyä meidän nykyiseen länsimaiseen demokraattiseen järjestelmään kuin keskiaikaiseen talonpoikaiseen järjestelmään, ihan vain siksi, että materiaalisen pärjäämisen edellytykset olisi luultavasti paremmat. No, palataan sitten tältä pohjalta takaisin tänne nykyhetkeen ja tulevaisuuden suuntien hahmotteluun tästä nykyhetkestä käsin. Jos mediaa seurataan, niin usein näyttää, että pelkästään ikäviä asioita tapahtuu. Ja jotkut ikävät asiat on toki todellisiakin, ja niistä on ollut tällä videollakin jo puhetta. Toki pitää kuitenkin muistaa, että se kuva siitä, että vain negatiivisia asioita tapahtuu, se on
osittain luomalla luotu. Mediahan elää klikkiotsikoista ja sitä kautta raivon sekä turvattomuuden tunteiden herättämisestä, koska niillä niitä klikkejä vain eniten harmi kyllä saadaan. Ja ehkä vähemmän kiinnitetään huomiota siihen, kuinka pinnan alla kehittyy myös hyviä asioita, aitoja pyrkimyksiä vastata tämän päivän ongelmallisiin kysymyksiin ja rakentaa sitä kautta uutta, parempaa, toimivampaa kulttuuria. Ja iso kysymyshän meidän ajassa kuuluu, että kun me näemme järjestelmän natisevan jalkojemme alla ja kun me näemme ideaalien romahtavan ja korvautuvan materiaalisella kaikkien taistelulla kaikkia vastaan, jopa suoranaisella korruptiollakin toisinaan, mitä se tekee meidän uskomusjärjestelmälle? Ilman uskoa johonkin meille jää vain passiivinen nihilismi, sana, jota ympäristösosiologi William Connolly on käyttänyt kuvaamaan nykyaikaan. Lopulta jää pelkkä tämmönen leipää ja sirkushuveja mentaliteetti. Sama elämän asenne, mikä antiikin Roomakin näivetti siinä Rooman loppuaikoina, missä viihde ja materiaalinen hyvä on lopulta ainoa elämää ohjaava arvo. Tämähän tekee ihmisen henkisestä ja yhteiskunnallisesta elämästä varsin tyhjää ja usein myös aika passiivista. Minä haluan huomauttaa tähän väliin myös semmoisen asian, että useinhan se vanhan uskomusjärjestelmän laskukausi ja uuden uskomusjärjestelmän nousukausi, ne itse asiassa tapahtuu samanaikaisesti. Se on siis itse asiassa täysin perspektiivikysymys, missä kohtaa suurta historiallista vuoristorataa ollaan menossa. Tällöin meille syntyy tilaa kysyä itseltämme, että miten me voimme edistää jonkin uuden, paremmin vanhan järjestelmän ongelmiin vastaavan uskomusjärjestelmän kehitystä, joka aikanaan sitten rakentaa myös uudet instituutiot. Mihin ideaaleihin me voimme alkaa sitoutua, jotka pyrkivät nykyjärjestelmää paremmin vastaamaan nykyajan kompleksisiin ongelmiin? Voisiko meillä myös olla perusteita optimismiin? Näihin kysymyksiin lähdetään vastaamaan seuraavaksi. Tällöinhän meidän on tietenkin tarkasteltava, että voidaanko me nähdä jotain osviittaa jo nousevasta uudesta kulttuurijärjestelmästä. Jälleen muistetaan, että se uusi kulttuurijärjestelmä tai se uusi uskomusjärjestelmä alkaa sieltä hyvin laajalle levittyneiden uskomusjärjestelmien kirjosta nousemaan. On tietenkin aivan mahdotonta sanoa, että miltä vaikka 500 vuoden päästä näyttää tämä meidän aika, että millainen uskomusjärjestelmä sieltä on lähtenyt sitten nousemaan, joka on rakentaa uusia instituutioita. Eli tästä eteenpäin mennään aika spekulatiiviselle vesille tässä minun videollani. Siitä huolimatta haluan tuoda joitakin näkemyksiä, mielestäni kuitenkin, vaikkakin spekulatiivisia, niin kuitenkin perusteltuja näkemyksiä siitä, että mitä suuntia meillä saattaa olla tarjolla. Ja tähän liittyen haluan esitellä Paul Rayn väestön arvojakaumattutkimukset. Olen löytänyt nämä tiedot tuosta Harvardin yliopiston taloustieteen emeritusprofessori David C. Kortenin kirjasta nimeltä Post-Corporate World, jossa hän itsekin yrittää arvioida, että miltä voisi tulla näyttämään tällainen maailma, missä enää ei sitouduta pelkästään talouden kansainvälisten suurtoimijoiden intresseihin. Ja Korten tuossa kirjassa tuo esiin Paul Rayn arvojakaumattutkimukset, jotka on kylläkin tehty USAssa. Voi sitten pohtia, että miten hyvin nämä toimis vaikka Suomen osalta. Paul Ray teki pitkittäistutkimuksen 70-luvulta 2000-luvulle. Hän halusi tutkia, että miten ihmisten arvot USAssa jakautuu. Ja 70-luvulla Paul Ray tunnisti 3, mutta käytännössä todellisuudessa 2 eri ryhmää. Ensinnäkin Paul Ray löysi sieltä modernistit. Modernistit ajattelivat globaalisti ja liberaalikapitalistisesti. He olivat hyvin materialistisia, he uskovat rajojen auki pistämiseen niin eri ihmisryhmille kuin myös liberaalikapitalistiseen henkeen, yrityksille, sijoituksille ja niin edelleen. Tämä on tämmöinen globalisaatioajattelutapa. Maailma pienenee, muuttuu yhdeksi, missä sitten voidaan materialistisista lähtökohdista toimia. Noin 50% ihmisistä kuului tähän modernistien ryhmään. Paul Ray löysi myös toisen ryhmän, perinteisten arvojen kannattajat, mihin kuului sitten enemmän pienyhteisöjen ja perhearvojen taakse menevät ihmiset, nationalistisesti ajattelevat ihmiset globaalin ajattelutavan sijaan, joilla oli sitten tämmöinen perinteinen kristillisestä uskonnosta nouseva arvomaailma. Ja tähänkin ryhmään kuului noin 50% ihmisistä. Eli jako oli aika lailla 50-50.
Paul Rey puhui jo 70-luvulla uuden kulttuurin rakentajista. Hän oli löytänyt vielä kolmannen ryhmän, mutta tämä ryhmä oli 70-luvun taitteessa vielä niin pieni, että niiden määrä oli pyöristettynä 0%. Eli heidän olemassaolonsa noteerattiin, mutta heidän määränsä ei ollut suuri. Ja kun sitten 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen aikana tämä 70-luvun tutkimus toistettiin, niin tulokset olivatkin aika hämmästyttäviä. Nimittäin modernistien määrä ei ollut juurikaan muuttunut 70-luvulta, ja hehän ovat olleet tällainen, sanoisiko, valtaa pitävä ryhmittymä meidän kulttuurissamme, jonka ääni kuuluu myös valtavirta median kautta aika vahvasti tänäkin päivänä. 47% ihmisistä 2000-luvun alussa miesi itsensä modernistien ryhmään kuuluvaksi. Liberaalikapitalistinen ajattelutapa, joka irtaantuu perinteisistä arvoista ja sitoutuu tieteeseen ja kapitalismiin ja meidän kulttuurimme vallitseviin käytäntöihin maailmankuvansa ytimessä. Perinteisten arvojen kannattajien määrä oli laskenut, mutta he olivat edelleen merkittävä vähemmistö. 29% ihmisistä kuului 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen aikana edelleen perinteisten arvojen kannattajiin. Mediassahan heidän äänensä kuuluu tänäkin päivänä tällaisena vähän niin kuin toisin ajattelijoiden äänenä. Lisäksi heillä on omat vaihtoehtomediat hallinnassaan. Mutta Paul Rey teki sellaisen hämmästyttävän havainnon, että tämä 70-luvulla noin 0% ryhmä, uuden kulttuurin rakentajat, jotka etsii uusia etenemisreittejä molemmista kahdesta ryhmittymästä eteenpäin. Heidän määränsä oli noussut 0% 24% ilman, että heidän äänensä isommin näkyy tai kuuluu missään mediassa, ilman että heidän äänensä on esillä julkisissa keskusteluissa ja niin edelleen. Eli vaikka kyseessä on edelleen vähemmistö, niin sehän on valtavan suuri vähemmistö. Ja Paul Rey oli sitä mieltä, että se on hämmästyttävän suuri vähemmistö. Keitä siis ovat tämän uuden kulttuurin rakentajien luova ydinryhmä? Luovaan ydinryhmään kuului noin 10% kaikista ihmisistä. Paul Reyn tutkimuksessa arvioitiin, että tämä ryhmä on luomassa jotain uutta kulttuuria ja Kortenin kirjasta siis nämäkin edelleen. Kytkeytyvät syvästi elämään sekä sisäisellä, henkisellä että sosiaalisella ja myös ekologisella tasolla. Ilmaisevat näin kokonaiskulttuurin elämänmyönteisyyttä. Nyt on tietenkin hyvä pysähtyä, että mitä tarkoitetaan kokonaiskulttuurilla. Meidän järjestelmässähän me helposti miellämme itsemme erillisiksi yksilöiksi, varsinkin tämmöisessä kilpailuhenkisessä yhteiskunnassa. Me koemme olevamme erillisiä niin muista ihmisistä kuin myös tuolla ulkona olevasta luonnosta, biologisesta ympäristöstä, jossa olemme kasvaneet. Tämä tekee meidät hyvin yksinäisiksi olennoiksi länsimaissa. Usein kun me mietimme omaa elämämme tarkoitustakin, niin me emme lähde pohtimaan, että mitä hyvää me voimme jakaa muiden kanssa, vaan me lähdemme mieluummin pohtimaan, että mitä juuri minä voisin tehdä ja siitä hyvästä sitten saada. Eli se on hyvin yksilökeskeistä, hyvin erillisyyttä korostavaa, vaikka tiedämme, että ihminen on usein onnellisimmillaan silloin, kun hän pääsee jakamaan hyvää muiden kanssa. Ja kokonaiskulttuuri tarkoittaa juuri sitä tällaista holistista erillisyyden raja-aitojen murentamista. Aletaankin nähdä, että me itse asiassa elämme ja olemme myös kaikkein onnellisimmillamme silloin, kun me muodostamme syviä vuorovaikutussuhteita muiden ihmisten kanssa. Olemme olemassa osana laajaa elämän verkkoa, johon myös tuo biologinen luonto tuolla ulkona kuuluu. Tiede on aikaisemmin toiminut hyvin erillistävästä lähtökohdasta käsiin. On otettu asia, jota on haluttu tutkia pois sieltä tapahtumien virrasta, missä asiat oikeasti ilmenee, siirretty se asia laboratorioon, sorkittu, tutkittu, tarkkailtu sitä asiaa erillisenä kaikesta muusta ja saatu tästä asiasta sillä tavalla informaatiota meidän rationaaliselle mielellemme pähkäiltäväksi. Kyllähän siitä on hyötyäkin ollut, mutta luonto ei toimi tällä logiikalla. Luonnossa kaikki on kytkeytyneenä kaikkeen muuhun ja ilokseni voin sanoa, kun olen itse tehnyt työuraa tuolla tieteen kentällä, että ekologiatieteistä on ruvennut tulemaan tällaisia juonteita myös muille tieteen aloille, missä lähtökohta on tällaisten keinotekoisten erillisyyden muodostamien raja-aitojen ylittäminen. No, mitä muuta?
Tähän ihmisryhmään kuuluvat ovat kiinnostuneita henkisestä elämästä, itsensä toteuttamisesta, itsensä ilmaisemisesta, tuon äsken aiemmin mainitun ekologian lisäksi. Toisin sanoen, se elämäntapa ei olekaan enää pelkästään materialistisista arvoista ponnistava, missä mietitään pelkästään sitä materiaalista hyvää itselle saamista, vaan nähdään, että elämään kuuluu henkinen ulottuvuus. Olipa se sitten meditaatiota tai joogaa tai vaikka jonkinlaista luovaa toimintaa, pelkkä materialismi ei riitä vastaamaan ihmisen tarpeisiin. Tähän ryhmään kuuluvat kehittelevät psykologisen kehityksen tekniikoita, eli tässä on myös sellainen sisäänpäin katsova katse mukana. Keitä me oikeasti ollaan? Ikään kuin on herätty huomaamaan, että se, että meidän järjestelmämme, kun halusi vapauttaa yksilön potentiaalin, nimenomaan vapauttamalla se ihmisen mieli, rationaalinen ajattelu, se ei ehkä riitäkään. Me tarvitaan ehkä muutakin. Meidän on ehkä ymmärrettävä itseämme myös henkisellä ja emotionaalisella tasolla. Tämä ihmisryhmä pyrkii palauttamaan henkisten harjoitusten keskeisen aseman päivittäisessä elämässä ja korostamaan feminiinisen puolen merkitystä. Jos ajatellaan meidän kulttuuriamme tällaisena kilpailuyhteiskuntana, missä rahalla, rationaalisella ajattelulla ja kilpailussa pärjäämisellä on kaikkein suurin merkitys ja arvo. Ja tämmöiset arvot sitten on perinteisesti ehkä mielletty enemmän maskuliinisiksi. Niin sitten taas perinteisesti feminiinisemmät arvot, joihin on voinut kuulua vaikka hoiva-arvot ja vastaavat, tai vaikka oman tunne-elämän ymmärtäminen. Näitä arvoja on ruvennut tämä uuden suunnan edustajisto arvostamaan aikaisempaa enemmän. Mutta sitten kiinnostava havainto Rein tutkimuksissa oli, että tämä ryhmä kokee myös tavallista syvempää yksinäisyyttä. Tämän ryhmän ääni on puuttunut julkisesta keskustelusta tai se on ollut siellä hyvin häilyvänä, hyvin pienissä määrin, ehkä viime vuosina hieman enemmän. Perinteisesti tämän ryhmän ääni on ollut pieni ja se on ollut sellainen toisin ajattelijoiden ääni. Joten monestikaan näiden ajattelutapojen edustajat eivät itse ole sitä havainneet, että jopa 24% ihmisistä jo 2000-luvun alussa on jakanut näitä samoja arvoja. Tähän ryhmään kuuluvat eivät välttämättä ole tienneet, miten verkostoitua muiden kaltaistensa kanssa, ja sitten myöskin tällaisessa hyvin kilpailuhenkisessä työelämässä ei välttämättä tule jotkut meditaatioharjoitteet tai terapiassa käynnit tai muut vastaavat kovinkaan helposti kahvipöytäkeskusteluissa esiin. Se on ihan ymmärrettävää. Mutta itse asiassa sellaisia ihmisiä on jo hyvin paljon, jotka näistä lähtökohdista ajattelevat. Kyseessä on koko ajan kasvava trendi. Mitä mahdollisia uusia suuntia tässä nyt voisi siis avautua, joihin meidän kannattaisi lähteä panostamaan, joten varaa meidän kannattaisi lähteä rakentamaan uutta, kasvavaa, parempaa maailmaa, joka paremmin vastaa myös meidän järjestelmän ongelmakohtiin, kuten siihen, miten tämä rahan valta on aiheuttanut ongelmia luonnon kannalta, ihmisten hyvinvoinnin kannalta, demokratian toimivuuden kannalta, tai siihen, miten erillisiä me olemme niin toisistamme kuin luonnostammekin, miten me voidaan korjata rikki mennyt luontosuhteemme, miten me voidaan vapautua yksilöinä paitsi olemalla rationaalisia, niin myös saamalla tunne-elämämme tasapainoon nyt kun eletään aikakautta, kun meillä on käynnissä myös ennen näkemätön mielenterveysongelmien kriisi. Mitä suuntia tästä voisi avautua? Esitän nyt omat näkemykseni, mutta esitän ne kysymysmerkin kanssa. Jos teillä kuulijoilla on jotain parempia ideoita heittää, niin nakelkaa ihmeessä kommenttikenttään, koska mehän se tulevaisuus luodaan. Mutta minä uskon vakaasti, että nyt olisi dystopioiden aikakauden sijaan, nyt tarvittaisiin utopioiden aikakautta. Meidän pitäisi uskaltaa ihan ensimmäiseksi irtaantua siitä ehdollistumasta meidän mielessä, että kaiken on oltava koko ajan rationaalisesti järkevää ja jotenkin taloudellisesti suuren talouspoliittisen vallan intressien hyväksymää. Ja meidän pitäisi lähteä siitä kysymyksestä, että mitä meillä sisällä itsessämme on, joka haluaisi tulla esiin, minkälaisia visioita meillä olisi siitä, miltä maailma voisi näyttää. Siitä se aina lähtee. Ensin uuden uskomusjärjestelmän rakentuminen, sitten ajan kanssa uudenlaisten instituutioiden rakentuminen. Ja silloin, jos lähtisi matto alta, niin meillä voisi kenties olla jo jotain valmiina, jonka pohjalle rakentaa. Minä esitän nyt omia näkemyksiä siltä pohjalta, niin kuin tässä on näiden
videoiden aikana todettu, että se uusi järjestelmä, kun se rupeaa rakentumaan, niin se usein vastaa vanhan järjestelmän ongelmiin ja pyrkii toimimaan päinvastoin. Se on siis hyvä pitää mielessä, kun ruvetaan miettimään, että mitä uusia avautuvia suuntia meillä voi olla tulevaisuudessa edessä. Ensiksikin tämä järjestelmä halusi vapauttaa yksilön vapauttamalla meidän rationaalinen mieli, rationaalinen ajattelu, ja se on ollut tärkeä vaihe ihmiskunnan historiaa. Nyt täytyy kysyä, että oliko se tarpeeksi? Olemmeko me yksilöinä täysin vapautuneet autonomisiksi omiksi itseksemme? Vastaus kuuluu, että emme ole, koska täysin rationaalinen yksilökin, jos hänellä on vaikka sisäistä alitajuista tiedostamatonta turvattomuutta, täysin rationaalinen yksilökin voi olla langoista vedettävissä. Jos katsotaan vaikka miten media kerää klikkauksia, turvattomuutta herättäviä uutisia klikkaillaan eniten. Jos me ei olla sinut meidän sisäisen tunnemaailman kanssa, vaikka turvattomuuden kanssa, niin me ollaan vedettävissä, jos jonkinnäköiseen sosiaalisen median polarisaatiopyörteisiin, missä me hukkaamme koko ajan sen, että keitä me olemme ja mitä me edustamme, ja alamme vaan kauhistella milloin minkäkin vihollispuolen tai vastapuolen tekemisiä, sen sijaan, että keskittäisiin se uuden hyvän rakentamiseen. Ja tämä on aivan selkeästi myös tänä päivänä nouseva trendi. Ihmisillä on hirvittävän suuri turvallisuuden kaipuu. Tämä on yksi iso syy, miksi erilainen self-help-kulttuuri elää ja voi hyvin, miksi terapiakulttuuri on kasvanut niin isoksi jutuksi. Ja se on hyvin aito tarve. Yksilö ei vapaudu pelkästään rationaalisella ajattelulla. Rationaalinen ihminen, jolla on tunne-elämä sekaisin, semmoinen ihminen on aina naruista vedettävissä. No sitten tämä järjestelmä on uskonut yksilökeskeisyyteen ja erillisyyteen. Rupeaa syntymään uudenlaista yhteisöllisyyttä. Mediassa on paljon esillä meidän luontosuhde ja miten se on rikki, miten me voitaisiin sitä korjata. Mutta sitten, jos puhutaan vaikka talouselämästä, kokonaan uudenlaisia talouden muotoja, luomuviljelyä, jakamistaloutta, erilaisten uuden talouden muotojen määrä on yhtäkkiä moninkymmenkertaistunut hyvin lyhyessä ajassa. Muodostetaan uudenlaisia yhteisöjä, luodaan uudenlaista paikallistason yhteisöllistä jakamistaloutta. Ja sitten kolmanneksi, tämä järjestelmä on vannonut reduktiivisen materialismin nimeen. Todellisuus koostuu kylmästä materiasta ja me olemme pieniä ihmisiä siellä, jotka yrittää jotenkin tätä todellisuutta manipuloida vähän paremmin pärjätäkseen. Entä jos lähdetään takaisin idealismin jopa henkisyyden tielle, missä lähdetäänkin siitä, että me itse, meidän tietoisuutemme luo sitä todellisuutta. Materialismi yksistään ei pysty vastaamaan ihmisten tarpeeseen merkityksellisestä elämästä, koska materialismi itsessään ei ole kovin merkityksellistä, ainakaan sen jälkeen, kun ihan perustarpeet on onnistuttu tyydyttämään. Sen sijaan henkisyys voi ilmentyä todella monella eri tavalla. Ihan lähtien siitä, että perinteinen kristin uskokin on lisännyt viime vuosina kannatustaan. Tämän lisäksi erilaiset itämaiset opit, kuten vaikka buddhalaisuus tai erilaiset joogan muodot, ovat ihan valtavasti lisänneet kannatustaan. Mutta tämmöisen henkisyyden spektrin vähemmän uskonnollisesta suunnasta sitten voi löytyä vaikka kaikenlainen luova toiminta, itsensä toteuttaminen sitä kautta, mutta kuitenkin ilman, että se on ensisijaisesti materialistisista lähtökohdista nouseva. Eli henkisyys voi näkyä monellakin tavalla, mikä sitten kamppailee tästä reduktiivisen materialismin kylmää ja merkityksetöntä elämänkäsitystä vastaan, ja sitä kautta tuo myös ehkä sitä holismia, asioiden vuorovaikutuksellista yhteyttä paremmin esiin. Se antaa myös ihmisille enemmän toimijuutta, jos me itse näemme itsemme todellisuutemme rakentajina, emmekä ole vain kylmän todellisuuden riepoteltavana täällä, missä on jotenkin yritettävä järkilaskelmoinneilla pärjätä. Silloin ihminen hukkaa itsensä, eksyy itsestään ja sitten ollaan ongelmissa. Alamme lähestyä nyt tätä syklistä teoriaa käsittelevän videosarjan loppua, ja mä halusin tähän loppuun ottaa lainauksen, joka on syvästi koskettanut minua. Tämä on aiemmin mainitun David C. Cortenin kirjasta The Post-Corporate World. Meidän on valittava kahden kertomuksen väliltä. Kummastakin avautuu erilainen tulevaisuus. Toinen on kertomus maailmasta, joka alkaa elottomana ja päättyy kuolemaan. Toinen on kertomus maailmasta, joka alkaa elollisena ja jatkaa elämän luovan voiman ilmaisemista. Elämän tien kuvitteleminen edellyttää, että tiedämme, mitä todella haluamme, että oivalluksen hetkinä osaamme nimetä hyvän elämän tärkeät ainekset. Tiedämme, mitä todella haluamme. Se tarkoittaa sitä, että se tulevaisuuden suuntautuva ajatus ei lähde pelkästään siitä, että miten päihittää joku vihollisryhmä. Olipa ne viholliset sitten
oikeistolaisia tai vasemmistolaisia, liberaaleja tai konservatiiveja. Tämä on sitä meidän aikamme kilpailuhenkisyydestä nousevaa polarisaatiokierrettä, mihin meidät vedetään, imetään mukaan, ja siinä on aina taloudelliset intressit jollain taholla saada meidät sinne imetyksi. Englannin kielessä on hieno sana outrage industry, raivoteollisuus. Meidät saadaan aina raivostumaan jostain, ja se on aina jonkun muun kuin meidän itsemme etu. Jos me valitsemme katsoa historiaa meidän järjestelmämme sisältä erillistävän, mekaanistisen, reduktiivis-materialistisen logiikan mukaisesti lineaarisena, niin nämä nykypäivän kehityssuunnat, nehän on parhaimmillaankin sattumaparasta tempoilua, ja pahimmillaan ne on suorastaan nihilismin lähde meille. Syklisen teorian yksi etu on siinä, että näennäiset absurdit käänteet muuttuukin ymmärrettäviksi, kun näemme, että tämä käänne, mikä on käynnissä, onkin ihan tavanomainen tapahtumavaihe jossakin vaiheessa historiaa. Siinä ei ole mitään ihmeellistä. Tämä ei tee historiasta siis determinististä ennalta määrättyä, vaan se päinvastoin antaa meille enemmän valinnan ja toiminnan mahdollisuuksia, kun se näyttää potentiaalisia luonnollisia kehityssuuntia meille, joita kohti me voimme lähteä sitten kulkemaan. Toki ne suunnat täytyy meidän ihmisten itse rakentaa. Mä itse uskon, että tällä tavalla jonakin päivänä voi löytyä uskottava vaihtoehto sekä ultramaterialistiselle markkinatalous- ja vapaakauppa-ajattelulle, että myös äärikonservatiivien tarjoamalle vihantäyteiselle paluulle vanhempiin malleihin. Ja David Korten puhuu tässä hyvin kertomuksista. Mehän kaikki rakennetaan tarinoita meidän mielen sisällä, joiden avulla me ymmärretään meidän todellisuutta. Usein nämä tarinat on meihin ehdollistettuja mielen sisäisiä linssejä, joiden kautta me katsotaan maailmaa, joiden tarjoamaa kuvaa me erehdytään pitämään kyseenalaistamattomana reaalitodellisuutena, vaikka nämä linssit on pääsääntöisesti ulkoja opittuja. Ei meistä kukaan todellisuudessa ole omia linssejään testannut. Tämän päivän linssi, tämän päivän länsimäinen tarina, se on tarina, jota hallitsee erillisyys, kilpailuhenkisyys ja ultramaterialismi, joka hyödyttää koko ajan yhä harvempia. Me voidaan ihan hyvin vaihtaa tämä tarina, johon me sitoudutaan. Tieteen ei tarvitse tarkoittaa erillisyyttä, se voi tarkoittaa syvempää ymmärrystä vuorovaikutussuhteista, joilla korjataan vaikkapa meidän luontosuhteemme. Henkisyyden ei tarvitse tarkoittaa missään nimessä mihinkään tiukkoihin dogmaattisiin oppeihin sitoutumista tai oman voimansa luovuttamista jollekin seurakunnalle saatikka kultille, vaan sitä, että me korvataan sekä dogmaattiset opit että materiaalisen rahan perässä juoksemisen tämmöisellä itsensä syvemmällä tuntemisella ja toteuttamisella. Ja itsensä toteuttaminen taas ei tarkoita itsekästä kysymystä siitä, että mitä hyvää minä nyt itselleni hamstraan, vaan se voi tarkoittaa sitä, että kuinka minä voin palvella yhteisöäni, ympärillä olevia ihmisiä, maailmaa. Eli autenttiseen minuuteen kuuluu myös yhteisöllisyys. Se ei ole pelkkää erillistä individualismia. Demokratian ei tarvitse tarkoittaa huutokilpailua ääripäiden välillä. Se voi tarkoittaa yhteisen hyvän pohtimista vastavuoroisessa dialogissa eri tavalla ajattelevien kanssa, mielellään niin, että päätöksenteko, samoin kuin taloudellinen toimintakin, voisi tulla vähän lähemmäs paikallistasolle, pois sieltä suurista usein taloudellista eliittiä hyödyttävistä ympyröistä. Se iso kysymys tietenkin kuuluu, että mikä sitten estää meitä luomasta sitä todellisuutta, missä me haluttaisiin elää. Mitkä ajatusmallit tai emotionaaliset ehdollistumat pitää meitä kiinni vanhoissa jo aikansa eläneissä tarinoissa? Ja toisaalta, miten me löydämme siihen tilalle oman autenttisen tarinamme, että me myöskään jää tyhjän päälle, jos me rupeamme kyseenalaistamaan tätä nykyaikaa. Näillä kysymyksillä nyt on sen verran syvälliset psykologiset, filosofiset ja jopa spirituaalisetkin ulottuvuudet, että katson parhaaksi olla menemättä niihin nyt tällä videolla, mutta ehkä niihin palataan toisella kertaa. Näin. Olemme 3 videon ajan tutustuneet sykliseen historian teoriaan ja muodostaneet ehkä filosofisenkin hypoteesin siitä, että miten nykyhetkeä ja tulevaisuutta voisi hahmotella paremmin ja selkeämmin. Nousuja ja romahduksia tarkasteleva malli ei tietenkään anna tarkkaa vastausta siihen, että mitä seuraavaksi tapahtuu, koska historia ei koskaan ole täysin ennalta määrättyä, mutta ehkä me välineitä voimme saada uusien suuntien hahmottamiseen. Kenties se tarjoaa meille myös suuntaa, mihin olisi tilaa kääntyä, jos niin valitsemme. No niin, se oli sellaista tällä kertaa. Tämähän oli nyt viimeinen video tätä syklistä
historian teoriaa käsittelevien videoiden sarjassa, mutta muihin aiheisiin liittyviä videoita on varmasti vielä tuloilla ja kenties tähänkin aiheeseen jossain vaiheessa palaan, joten kannattaa pysytellä vastaisuudessakin kuulolla. Minä kiitän kaikkia mielenkiinnosta ja toivotan kaikille oikein mukavaa matkaa kohti tulevaisuutta, joka toivon mukaan on nykyistä parempi. Näkemiin.